Hyvää päivää. Nyt tehdään tulista soosia. Elikkä tossa sitten raaka-aineet mitä tarvitaan. Sunnuntai margariinia. Sitten tapasko skorpionia. Todella tulinen, hyvä, maukas. Sitten vähän etikkaa, omenasiideri etikkaa. Suolaa. Eli sitten pistetään levy päälle. Ihan tommonen hyvä pala voita. Sitten vähän habaneroa kans pistetään tonne. Habaneron tulisuusaste oli jotain 10. Annetaan nyt voin sinne sulaa hyvin. Sitten pistetään tätä omenasiideri etikkaa. 1, 2, 3. Sitten tolle sopivasti suolaa. Sitten nämä habanerot. Sitten tapasko skorpion. Tätä saa pistää ihan hyvin tonne. Puolisen purkkiin meni. Sitten vähän hämmennetään. Meinas unohtuu sokeri. Yks. Kaks. Sitten vähän tota poppamiehen Louisiana kajunia vähän joukkoon. Ja tosta tommonen sopiva. Majoneesi tehdään tähän perään, niin tätä käytetään sitten siinä majoneesissa. Noin. Nyt meillä on se tulinen ainesosa tuolla. Sitten sekoitetaan. Sitten vielä vähän tehosekoittimella. Ooh.
kakkua on. Ui ui ui. Aika hyvä. Sitten kun se on yön yli vielä tuolla jääkaapissa, niin nam. Kaavi taas vielä vähän. Nyt voi sanoa, että nyt tuli aika hyvä soosi. Ui ui. Pistäkää ihmeessä kokeiluun, niin luulen, että huomio on vielä parempaa, kun se on vähän tuolla jääkaapissa. Mutta ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin, se on moro.